te polka, polka te polka. Welcome to my channel Travel Explore Finland. Here I'm having ruokapäivä or potluck lunch with my study group. Let's see what we've got. So we have students from many nationalities in my class, and all of us have brought something special to our own country. Let's explore what it is. Lithuanian speciality. Kibin. Kibin? Kibin. It's made of kibin. Okay. You can see pulao here. Rice. Then. Then whose is this? Huh? It has kimchi inside. This is kimchi is pancake. Yeah. Okay, speciality. Idea. Say on. Kali. Kali. Tofu kali. Tofu curry. Yeah. Thailand special. Yeah. Thailand special. Risi. Yeah. Make a say on. I'm on munagoiso ya perunat ya tomatinen ya kanelinen tomatikastike ya feta just. Kreikkalainen speciality. Make a say on. Ernestina. Ja se on plantain. Ne on sama perheitä. Banaania. Banaania. Okay. Mikä se on, Demi? Kesäruula. Kesäruula. Okay. Ja sitten kesäruula mutta se on peräinen. Avocado, sisä on vaan avocado, salapia ja mango. Oh, wow. Yhdistelmä. Mikä se on? African? Jollof rice. Jollof rice. Okay. And say on, onko se? Beans. Yes. Okay. Okay. Say on intialainen curry chickpeas. Chickpeas. Okay. Puru, say on. India linen. India linen. Mika, say on. Piraka. Piraka. Jussi ruoka on kananmuna, maito ja en tiedä. Okay. Ja puuri, like a pirka, intialainen pirka. Minä. Intialainen pirka. And paisa. Maitoa ja risi. Suklaa. Suomalaista suklaata. Hyvä. Hei naatati lande, nepali kurbani huncha. Kailai najukne sira ubeko, swabhimani nepali huncha. Από την όψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την κόψη που με βιάς μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντιωμένη χέρι ο χέρι ελευθεριά.
Hyvä, hyvä. Seuraava, Romualdo? Ei? Kuka seuraava? Seuraava on? Kansallislaulu. Nigerialainen? Joo. Are you asking Ghana person? Haluan laulan suomeksi laulua. Koska minä opin tämä laulua. Okay. Polkate polka, polkate polka. Mä parista kuulu se polken tahti jälkeni pohi kutkutti. Eivän naiti se tuttu se vahima kulla halevan sen voi voitti. Sillä ei mättä silloin killot haita, kun voi tanssi mä laila salaita. Sali väli hipput tapput tappetä appet tipput hiljalleen. Hilipati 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 hilla, hilipati hilipati hilipampa. Jäli tuli jälla, jäli tuli jälla, tili tali tili tali tili tampa. Quiero.